ei tullut parhaimmillaan voineet kyllä päättyä ties minkälaisiin koripallolukemiin. Ja nyt Vihavainen pelaa, siellä se on! Henri Ruotsalainen iskee! Henri Ruotsalainen, mies joka syttyy aina näihin vanhaan joukkuetta vastaan pelattaviin koitoksiin. Komeasti pelattu tilanne ja ottelun avausmaali on nähty. Kotijoukkueen on pelitä siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Päätöksen jälkeen Elminen Rapinan jättää Atu Vihavainen. Pelaa kiekon todella hyvin Henri Ruotsalaiselle, joka on valmiina sota-alueella. Ja Henri Ruotsalainen on juuri sellainen pelaaja, jota pelitä tarvitsee nimenomaan tekemään näitä sotamaaleja. Tilanne on sellainen, pelitä johtaa 1-0 ja aloitus luotto pelitoille sitten. Ja vielä toistamiseen! Ja onko ne vaan, kun ampuu sieltä sitten pelitä 2-0 johtoon. Heti aloituksen jälkeen pelitä terävänä. Nyt nähdään pikainen uusinta heti tästä. Nevaho laukkoo ja taitaa mennä suoraan. Hyvä maski siellä on Karus Kallerhon eteen rakennettu ja se on iso kokoinen Tatu Vihavainen siinä edessä. Tahtaisella kiekko hetkeksi hukkuu. Lindroos. Nyt siellä puolestaan pelasi sen verran huolimattomasti, että sieltä pääsee kultakypärä Kalle Valtola kasvattamaan pistepottiaan. 2 plus 14 ennen tätä iltaa ja nyt ne ovat jo 3 plus 14. Valtola, joka on siis Mestiksen pistepörssin jaetulla ykköspaikalla, kiekko vantaa Juuso Perttilän kanssa ja nyt nousee Valtola sitten maalipörssin kärkeen väliin. Vihavaisen maalit oli vielä siis avaamatta, mutta hyviä syöttöjä mies on jaellut kyllä roppakaupalla, todella hyviä. Kortuksi pelityön parhaita hyökkäjiä kyllä. Kiekko maaliin! Oliko Henri Ruotsalainen taas? Kuka ohjaa kiekko maaliin? Pelität siirti ottelussa 3-1 johtoon. Hohojaa! Kappas vaan! Ja niinpä sieltä luoditaan sitten. Ja tässä juuri Kiemonen Vihavainen laukoo ja sitten saako se Ruotsalainen sitten mainaansa siihen siinä määrin väliin, että se menee sitten Ruotsalaisen mailasta. Katsotaan nyt, että nähdään. Kyllä loistava ohjaus, jos se meni, mutta loistava myös meidän lähetyksemme ohjaaja. Pelitä tiskii nopeasti vastaan, niin nyt sitten puolestaan peli tuolla hyvännäköinen hyökkäys. Lahtinen olisi tuolla oikein laadan Lahtisella. Kiekko pelataan Lahtinen. Ohoi, mikä maali! Lahtinen namuttaa 4-1. Ja olihan erikoinen ratkaisu taas Lahtiselta. Vähän miettii siinä syöttäisikö sittenkin, mutta sitten pari nopea terävää maaliliikettä ja kiekko on turkulaismaalissa. Vilenius oli vahvassa vireessä joukkueiden kohdatessa viime keväänä playoffeissa. Ja nyt mikä laukkaus lähti aivan ylänurkkaan sieltä. Tuto nousee haudan takaa vielä mukaan taisteluun. 2-4 kavennus. Ja mikä on tuo laukkaus? Todella huikea. Huikea laukkaus sieltä lähtee. Aivan menee tuonne ylänurkkaan. Vileniuksen laukkaus. Juuri kun puhun, että Vileniuksen edelliskevään virestä, niin silloinhan se räpsähtää. 4-2. Pelität johtaa tottelua enää ja kohta se johto on jo kuivumassa enää yhteen maaliin. Ja sieltä se tulee 4-3 heti perään. Niklas Lusenius tätä protestoi pelittämällä, että Sami Väliharju. Mulla sanoo sitten, mentikö tätä. Tuomitoin sitten vielä maalia vielä tutkimaan jostain videolta, vaan mistä tuomarit kokoontuvat tuonne toimiston eteen. En tuossa nyt mitään itse löydä syytä, miksi Väliharju protestoisi tuota maalia. Puhelimeen mennään joka tapauksessa. Tutolle aloitusvoitto, laukaus lirahtaa maaliin! Tuto tasoittaa! Aivan
käsittämättöntä. 4-4. Ja tämä villi, että tuto katsot aivan täysin. Nyt menee kyllä. Pääseekö se joku jopa sörkkimään väliin? Menikö se suoraan? Katsotaan tästä kuvanauta. Aivan käsittämätöntä. Tuto tulee 4-4. Ja nyt Väliharju kimmastuu. Väliharju heittää maanansa. Väliharju lähtee vaihtoon. Mitä ihmettä? Pelittäjä maalivahti Sami Väliharju pillastuu aivan täysin. Paiskaa mailensa. On tämä ollut tämä Heinolan remassi viikonlopun pelin kolmas erä. Ja nytkö sitten ensimmäinen laukaus. Sehän menee sitten Joonas Haraudin taakse. Tuto siirtyy ottelussa 5-4 johtoon. Ja nyt tämä riittää jo muutamille katsojille. Suivaantuneet täysin. Mutta olihan tuo Väliharju, että kova temppu heittää Haraut yhtäkkiä tuonne luukulle. Ja nyt se maksaa kovaa hintaa. Sieltä se uppoaa. Nyt Tuto. Tulee tuolta keskialueelta. Ja todella helppo näköistä on nyt Tuton pelaaminen. Juusella tulee runni ja kyllä menee helpolla. Helpolla menee maali. Kyllä minä sanon, että kyllä tuo Väliharju aivan syyttä suotta kimmastui, lähti pois maaliltaan. Ei Joonas Haraltun aivan umpisurkea tuolla maalilla. Kylmiltään kun tuonne tulee, niin tiedähän sen tuossa tilanteessa, niin tulos on tässä. Ja nyt marssii sitten heinolaiskatsojia isommissakin joukoissa ja ulos hallista. Todella pettyneitä ovat ilmeet. 15 sekuntia tämä ottelu on pelittäjän osalta pakettissaan. Vielä meneekö pitkäksi kiekoksi vai onko siellä Juusella? Juusella on ensimmäisen kiekossa ja Valtola mahanana hakemassa lisää maaleja tililleen. Siitä kun se tulee, kyllä se tulee Valtola. Kasvattaa maalitiliään summerin suorissa samalla ja päättää tämän ottelun. Se on päättynyt Tuton 7-4 voittoon. Ja 4-1 olivat lukemat kahden erän jälkeen. Nyt ne ovat 4-7. Tuto tehnyt 6 maalia kolmanteen erään. Tutoleirissä ilo ylimmillään. Todella kovilla sen sijaan ottaa kotijoukkue pelitoilla.